Moi. Tulipa tässä ajellessa mieleen vitsi ihan tuolta kylmän sodan ajoilta. Haluatko kuulla sen? No ei se mitään, kerron sen siitä huolimatta. 3 herraa istuskeli tuossa Lahden seurahuoneen aulapaarissa ja siinä oli USA:n presidentti Nixon ja sitten puoluejohtaja Leonid Brezhnev tuolta Neuvostoliitosta ja sitten lahtelainen. Ne oli siinä pari jo ottanut ja sehän meni sitten tietysti kehuskelun puolelle ja itänaapurin Brezhnev aloitti, että meillä on niin valtava laivasto meidän armeijalla, että jos ne ajetaan kaikki tonne Välimerelle, niin se on kuin tori, se on kuin punainen tori, että voi kävellä ihan mihkä nurkkaan Välimerta hyvänsä, niin jalat ei varmasti kastu. No, siihen sitten Nixon, että no eihän toi nyt mitään, että meillä on niin valtavat ilmavoimat, että jos kaikki koneet nostetaan taivaalle yhtä aikaa, niin tulee ihan täydellisen pimeätä. Mitään ei enää niin kuin valoa mistään. Ja lahtelainen siihen sitten, että no tässä ihan Lahden keskustassa on yksi kaveri, jolla on maahan asti. Ja nämä presidentit sitä, että mitä? Ei toi voi olla mahdollista. Ja ne alkoi peruutteleen siinä ensin, että no ei se laivasto nyt niin valtava, että kyllä siellä nyt itse asiassa aika paljon, että ihan veneellä pitää siirtyä laivasta toiseen tai vähän enemmänkin. Joo, ja no ei ne ilmavoimatkaan nyt niin valtavat ole, että kyllähän sieltä nyt näkyy aika paljonkin sit valoa, että ihan aurinkolasit silmillä pitää kulkea. No, lahtelainenkin peruutteli sitten sen verran, että no en mäkään nyt ihan tosissaan ollut. Ei se nyt ihan tässä keskustassa asu.